Jouluaamuna Budapestin vuoristossa tunnelma oli aina erityinen. Perhemme talon seinät säteilivät lämpöä ja onnea, ikään kuin itse rakennus olisi rakkauden ydin. Ympäröivien puiden oksilla hekkui talvinen aurinkovalu. Me lapset olimme odottaneet joulua viikkoja innolla. Juhlan koristeet, piparkakkujen tuoksu ja joululaulut täyttivät ilman. Yhdessä vanhempieni kanssa leivoimme herkkuja ja valmistimme juhlavan illallisen. Jouluaattona, kun koko perhe kokoontui, olohuoneessa loimusi lämmin tuli takassa. Joulukuusi oli koristeltu loistavin valoin ja koristein. Vaihdoimme keskenemme lahjoja ja avasimme ne onnellisina. Me lapset toistimme silmissä onnellisuudesta, kun vanhempamme katselivat iloamme. Illallisen aikana istuessamme pöydän ääressä jaimme keskenemme vuoden aikana koettuja kokemuksia, onnistumisia ja epäonnistumisia. Naurun ja ilon äänet täytivät tilan, ja jokainen tunsi, että tämä juhla kertoo rakkaudesta ja yhteenkuuluvuudesta. Niin kuin perinteeksi oli tullut, me lapset pukeuduimme myöhään illalla ja suuntasimme naapureidemme luokse, missä lauloimme yhdessä joululauluja ja jaamme rakkautemme niille, jotka ympäröivät meitä juhlissa. Kylmä talviyössä tuntui, kun aika olisi pysähtynyt, jotta jokainen voisi tuntea joulun taian. Budapestin vuoristossa perhemme talossa vietetty joulu oli aina unohtumaton ja täynnä rakkautta. Se oli aika, jolloin koko perhe pysyi yhdessä ja rakkaus täyti sydämemme.